Olen Hetti Rytsy. En mä ole Länsipuijo, se on ehkä Niuvanportin luona, mutta portin ulkopuolella korostan tässä. Pitkän kokemuksen jälkeen kyllä se varmaan se luonto on mikä tänne ihmisiä vetää ja ihmiset tykkää. Tällä hetkellä en kaipaa muuta kuin terveyttä. Niin, kun tämä rakas kaupunki täältä löytyy monta. Minä yleensä kun mä katsoin niin kallioita. Kyllä musta se huolenpito on. No läheisiä ihmisiä, ystäviä tietysti tietyllä tavalla. No hyvät viitsit, joita ystävät tuntuu lähettävän, niin kuin minkä kerroin tuossa aikaisemmin, mitä en tietysti jaa tässä videolla, kun tämä on vakava henkinen paikka. No Finlandia silloin, kun Saku Kuosmanen vetää sen jossakin.